Voiko asiantuntija puhua itsestään? Elävät esimerkit ovat yleensä parasta antia. Niitä ei ole koskaan liikaa. Jakamalla kokemuksiasi jaat jotain itsestäsi. Osoita, että seuraat alasi ja vähän muutakin. Liitä asiantuntemuksesi tähän päivään. Vanhojen muisteleminen ei yleensä vakuuta. Eipä haittaa, jos joskus mainitset ohimennen harrastuksistasi. Älä puhu niistä pääsääntöisesti. Lukijasi eivät roiku perässäsi niiden takia. Henkilökuvaasi syventää sopivasti se, jos ohimenne mainitset siviilisäätysi tai lastesi lukumäärän. Tee paljastuksesi harkiten ja kunnioita läheistesi yksityisyyttä. Ja vielä kaikki 4 vinkkiä kertauksen vuoksi. Created using Powtoon.